Morjesta vaan. Se olisi lähiretkeilypäivä tänään Nokialle, Halimaan kalliolle. Olen menossa. Tässä ensin vähän polkupyörällä tuli poljettua. Ja vajaa 10 kilometriä. Myös katsomaan tätä maisemaa ja siinä on joltakin jäänyt autorenkaat. Luontoon. Kello on siinä 12 paikkeilla ja taivas on ihan selkeä, mutta ei tuota aurinkoa oikein kauheasti näy, kun se on tuolla puitten alapuolella. Nokian kaupunki meinaa rakentaa tähän Halimaan kallioille teollisuustilaa ja asuntoja. Pelataan viimeisetkin virkistäytymispaikat, pienet metsäläntit, mitä täällä nyt enää kaupungissa on jäljellä, niin kaikki jyrätään. Liikenteen melu on kyllä kova, tästä mennään tuo Porintie likeltä. Tämä on hieno paikka, mä koskaan täällä käynytkään. Mutta pitää nyt tulla käymään, jos nyt voi rakentaa sitten asuntoaluetta tänne.
Nämä on komeat kalliot. Tähän tää päättää. Alimaan kallion alue. Teollisuusalueen kylkeen.
Onhan siinä komea kivi. Katsotaanpas vähän tietoja. 1,57 kilometriä osamatkaa. Korkeus 130 metriä. Suurin nopeus 6,3. Aika liikkuessa 30 minuuttia 50 sekuntia. Aika pysähdyksessä 22 minuuttia. Liike keskimäärin 3 kilometriä tunnissa. Keskiarvo 1,8. Siinä on linnunraato. Ei tuota vittu mennä sinne. Älä hirveä ryteekkä. Kyllä. Melko... Oi saakeli, on liukasta. Mä olen tässä selälle. Aika jyrkkä tästä. Jäkälä alue. Tuossa on vettä ja se on jäkälettävä liukas.
Ei muuta kuin takaisin päin. Ihan mukava lähiretki. Tulee vähän pyöräiltyä ja käveltyä. Ja kuvailtua. Kyllä päivä on lyhyt. Aurinko on jo melkoisen matalalla. Tutkitaan tässä vähän tilastoja, miten sitä matkatietokone 3,12 kilometriä osamatka, korkeus 118 metriä, 117, suurin nopeus 6,3, liikekeskimäärin 3,1 kilometriä tunnissa, keskiarvo 2 kilometriä tunnissa, aika liikkuisi tasan tunti, aika pysähdyksessä 34 minuuttia 42 sekuntia. Auringonlaskuun 2 tuntia 23 minuuttia. Kello on 13.22. Lauantai marraskuun 17. päivä 2018. Reissu tehty. Vaan vielä polkea kotiin.